Miehet 50-54 toiminnallisen urheilun arsenal. Sillä on wallballi, korkeus 305 mitattu. Mitä heittää tuon yläreunan yli? Autolaita. No niin. Antakaa nyt sitä kuvasta. Samalla joo. Sen kaksen lähtöpaino 50. Siellä on mun boksi tuolla nyrkkeilysäkin. Mä kato kääntyy näin yli. Näin. Kato mitä paskaa se tuli. Siinä on kaikki on. Aini, täällä on muuten boksi. Niin, boksi. Tuleehan nää määrät oikein. Tempauspaino 20 kiloa lähtele sulle. Boksi 6. Ei 85. Pakko tulla iskaalle, ettei saa kuvata kasvaa. Mutta ei nyt tuu mitään, että mä sanon sulle, että tee 6. Ai niin sä voit vielä ton mun rivetangon valmiiksi kuvaa. Siinä on 5 sen kuvasit. Ja kättäri. Ja kättäri, joo. No niin, jos se meni. Ei. Tommi on kertonut kuka on ja... Kyllä. 20 kaloria sinulle, Sandralla 15 ja sitten 10 niitä purpee hand release. Tasajalkahyppy yli, kädet ilmaa ja sen jälkeen 20,5 goolia. Turha huutaa. No niin, mä painan täältä nytte. Mä pidäsin ennen tuon voimaosuuden alkuun. Mä pidäsin ainakin minuutin vasta. Kunhan käkättää sitä. Käis mä kuvaan aina ton kellon? Joo. Joo. Mut urheilija pitää näkyä koko ajan vai? Ei saa vaihtaa. 10 sekkaa. Voi odottaa sen. Painoitteko te nyt sen startin siitä, että tulee näkyviin se? Mulla lähtee vasta. Ei vielä. Tommi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hep! Menee. Joo. Oliko niin, että kuvaaja pitää koko ajan, kun ne kaveri näkyy, mutta samalla pitäisi näyttää toi, että se täyttyy? No joo, tai ainakin sitten se lopettaa, että se näkyy, että se on 20 täytyy. Joo. Mä käyn näyttää siis. Joo. Kyllä se Tommi näkyy tässä hyvän tahdon. No niin. No niin, menee joo. Yksi. 2. 3. 4. 5.
Mä tehdään nopeasti. Menee jo. Sä aloitit mua ennen. Oli. Jalat oli viikon kuuraa. Kyllä ne siitä aukeaa. Oh. Ja rauhassa soutuu vaan. En mä vissiin sekoa kiinni. No ei varmaan nyt enää kannata. Nyt tää rupee kiristää pikkuhiljaa. Niin. Tiedät, tää on hyvä justiin Tommi. Tarkoitatko maa? Joo. Hyvä tahti on. Joo, täällä saa puolestaan nuorettua. Nyt olla myös aloituskennoissa, niin pitääkin jo kohta eteenpäin, jos mennään halutakisoihin. Meillä on eri, kun meillä on niinku 3 mukana, niin se on sama miten hitaasti me mennään. Hyvä 4 enää. 3. 2. 1. Se on siinä. 20. Sitten taas 10 purpeeta. Eikö tehdään muuta? Niin, mä olin ihan samaa mieltä tuossa vaiheessa. Jotenkin mieli lopettaa. 1. Kädet, Tommin kädet. 2. 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Hyvä Sandra. 10, Kädet, Tommi. kädet. Alle 60. Me ehtii hyvin tekee 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Kädet. 7, 8, 9, 100. 6 mennyt. 6 ja 10. 10 kolkoa oli. Niin, mä ajattelin. Mä ajattelin, että etkö olisi ollut tehnyt vaan 10. No ei oo. Hyvä. Teinhän ole. Se olisi kiva tässä vaiheessa, voi hyvin. Hyvä Tommi. Ei tarvi noinkaan ylös heittää. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaksi ja puoli minuuttia jäljellä. 15, 16, 17, 18, 19, 20.
4. 3. Kaksi jäljellä. Avaa, jaksaa jaksaa. 7. 8. 2 enää. 9. 10. Avaa Sandra, 10. Kerkeä vielä Volvooli, menee. Minuutti 20 aikaa tehdä. Hyvä Tommi, 10 enää. Avaa nyt. Heittää vaan, kytkys vaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Minuutti. 4, 3, 2, 1. Siinä, hyvä. 10, Hyvä. 40 sekkaa. Kädet Anna mennä. taas. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 25 sekkaa. 13. Avaa. Houdattaa. Houdaa. 15 sekkaa. 10 sekkaa. Hyvä Tommi. 5 sekkaa. 7. Tää vielä kerkeää hyvin. Kädet. No se oli siinä. Kyyntäys. 7. No niin, sitten vähän voimailua. Mikäs Tommilla on lähtöpaino? 20, 40, 60, 80. Eikä kun siellä... Minkäs teet ekana? Aha. Sulla on tempauksessa tuolla vissiin nyt sit... Joo. 50 kiloa. Hyvin on mennyt Tommi. Hyvä on. Hyvissä voimissa on. 1,5 minuuttia mennyt. Mikä toi nyt on sun työtä vai? Niin. Eli siitä yksi. Kevyt. Helposti menee. Hyvä Tommi. Sama Tommi. Tosi hyvä oli. 80. Mitä sä laitoit sen vai? Ei 90. Eli 90.
Satku. 3 minä mennyt. Ota tempoa välillä. Helposti. Ei mitään. Tarkastellaan nauhalta sitten. 30, 50. Mulla on räkningit, jos tarvii sitä. 60 lähtee. Hyvä Tommi. Eli satkutyö, pushpressiä ja 60 tempausta kahta. Eli teet työnnön nyt. Neljä minuuttia mennyt. No niin, Tommi, annat mennä vaan. Tässä on helposti on mennyt, niin helposti on mennyt, että menee tääkin ihan varmasti. Pidät vaan kore kiinni. Oi, miten helppo. Ei tunnu missään. Vieläkö laitetaan? Pitäis kyykkyä vielä kerkii tekee. Eli nyt on 60 kiloa hän. Nätsi. Onpa helppo. 2. Mitäs sitten laitetaan? Suoraan takakyykkyyn. Ei mun kannata. Eli mitä laitetaan takakyykkyyn? Tää nyt se on. Tälläkö aloitat? Aha. Mitä sä olet mitä? Eikö niin, sunhan oli pushpressi tuon satkulla kanssa, eikö vaan? Satku, joo. Satku ja 60. Takis hakis. Vittu kun se menee niin kyykkyyn. Niin. Ei ole ainakaan epäselvää, että meneekö tarpeeksi. Ei tarvii arpoa jo. 2, 1 enää. Joo, ei tarvitse standardeja 3, laskea. hyvä. Tosi hyvä. Mitäs sitten? 4 minuuttia, 3 minuuttia 45 jäljellä. Mitä Tää 110. 10. Vitoset. Vitoset. Mä haluan saada vähän lepiä tässä. Joo. Vähän mulla josta 260. Mä otin tän pois. Joku oli tähän 285 ei siinä tuossa. Joo, niin oli joo. Eli siellä on nyt 110. 2, 4, 6, 8, 100, 110. Joo. Pitää Tommin koko ajan tähtäimessä, kun meinaa unohtua toi. No, siinä näkyy tuo niin, paino. 110. No niin, 110. Sitten kerkeä vähän lepää ennen kuin taas alat tekee kiinni. Oi. Sä voit tönästä sen moneen suuntaan. Kyykytät ja työnnät ylös välillä. Niin. Samoin painoilla meni niin helposti vain aina Tommin työnnät. Mysteerinä kato. Kyllä se näyttäisi. No melkein. No niin, sitten 3. 1, Hyvä Tommi. 2, kunnon happi. 3, hyvä. Laitatko vielä? 2 minuuttia 40 sekkaa aikaa. Ei 20 minuuttia 20 sekkaa korjaa. Tulee huonoa tulosta, kun 260 on huono. Niin 265. Sulla on nyt 260.
Onhan mut enemmän vittu, kun mulla on 110, tossa on 27. Niin 270 on. 100 on 110 ja joo 120. Sori. 265 mulle riittää. Oliko merkannut ne tänne, mutta mä en osannut laskea. Eikö se ollut se, että crossfittajat ei osaa laskea, Niin. tankoa laitetaan väärin ja ei osata laskea toistoja. Ja... Niin se. No niin, jahan nyt kun sä teet sukka silleen. Mä en ymmärrä, että sulla on noin sukat vielä ehjät. Niin, mutta niitä ei pestä, kato ikinä. Niin, ne me... Niin. Paremmalla Markku Aidus. 20. Minuutti 20. Mitä sä teet? Missä Minna se? Ah. Come on! Ryönnää! No ei silloin Ei vähän. ollut kyllä plus. Toi oli jees. Oli. Ei se pitää opetella menee alle ja sitten ei saa. Missä sun narus? Mun on naru. Menee kyllä ääni kortdokkerilla, kun kissat meni kenties. Oli sitten jonne. Meillä oli vielä vaaleanrautaa koulutuksessa. Hei, oliko mulle edes 50 maksi vittu? On. Mun mielestä on. Taisiko yleisöllä se on? Joo, eikö Peri Foxi ollut? Oli vähän enemmän. 20 sekkaa. 15 sekkaa, Tommi. Kyllä tuntuu vitun paska. 10. 5. 3, 2, 1. Anna mennä. Terve. Joo, mulla on toinen. Voitte. Yes. Moi. Ja 1. Pakkosakki. 3. Anna mennä, Tommi, vaan. Joo, tempauksia 16. Naista terkäsi. Ja hän on kevyillä painoilla. Niin. 6. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 1. 2,5 minuuttia mennyt.
Helppoa on, Tommi. No niin, sitten Ei, Ei oo vittu. me väliin hyppää tupliin vähän. no niin, ylös nyt. Näin, mäkin Sulla on 7 minuuttia jäljellä. Niin. Niin, kuusi. Mäkin uudaan sulle ylös nyt sieltä saatana. No niin, sitten heitä tuplat pois alta vaan. No niin, tuplat. Lepäät tuplissa. Lähde vaan, Tommi. Ota vaan. Älä mene kyykkyyn turhaan. 16. Ei. No niin, ota pois ne. No niin, sit tamppelit boxoverit. Tuplat tappaa. Tappaa ei. Mene. No niin, sitten Tää on helppoa, Tommi, sulle. Hyvä. 1. 2. 3. Ei se tarvii olla. Pysy kyykyssä, niin pyörii paremmin. 4. Mä tiedän, mä olin ihan samaa mieltä. Sandra. Joo. 4. Tommi menee. Anna mennä, Tommi. Tommi, anna mennä vaan. Soutu vaan. Varmaan olla. Anna meidän nyt. Pysy kyykys vaan, niin ei tuu. Ei kulu energiaa. Kyöryssä vaan meet. Pidät jalat alhaalla, ei tarvi nostaa. Just noin. Hyvä. Menee energiaa mahdollisimman vähän. No jaksaa. Ei jaksa. Ei se nyt tää pitää saada. 2 vielä. 2 enää. Menee. Come on! 4 jäljellä. 1 vielä. 10. Come on! Hyvä, Tommi. 12. Hyvä. 13. 3 enää. 14. 2 enää. 1 enää. Hyvä. No niin. Hyvä, Tommi. Sit clean. Oliko se toista varmalla? Eikä mun mielestä 12 plus 12. 12 Ei plus sit 12. oltu paljon. Joo. Goldbar plus pull. Eli Miksi täällä on pull? kompleksina. Niin, pull-kompleksi, se oli jokaisella eri. Niin. Anna mennä. Eli 12 on hyvä. Joo, 1, 2, Hyvä, Tommi. 3. Helposti. Ota vielä pois vaan niitä. Ota tangosta kiinni vaan. Kerkiät vielä tekee. Hyvä, just noin, Tommi. 5, 6, hyvä. No niin, sit ois hyppyjä vielä. 10. Sitten pikku hyppyset ja sen jälkeen ruvetaan. Ei ole enää, Tommikaan, paljon aikaa. 2 tuntia, Joo. 2 tuntia ja prisat. 2 minuuttia 10 sekkaa. Koitat pistellä sen aika vielä. Pari minuuttia jaksat tehdä. Nyt hypit vaan putkeen, ne voi. Siinä ei kannata nyt pysähdellä, kun on niin vähän niitä hyppyjä.
Tekee vaan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Aloa Sandra. Pari kerrallaan. Ei ole kuin 9 enää, Tommi. Ota heti uudestaan vaan, pikkuhappi. Kyllä se riittää jo. Sä jaksat kyllä. Ei ole enää kuin 1,5 minuuttia aikaa, nyt pitää mennä aika heittämään. Moi. Hyvä. Ei tarvi enää hyppiä niin hirveästi. Hyvä Sandra, hienosti menee. Tommi toustupaareihin vaan. Minuutti 20 jäljellä. Kyllä sä siinä voit jonkun toustuparin. No niin, Sandra menee. Aloa! 10 Jee! minuuttia jäljellä. Minuutti. 4. Hyvä. No niin Tommi, 55 sekkaa aikaa. 5. Pikkuhappia Mennä vaan. 40 sekkaa. Menee Sandra. 40 sekkaa. No niin Tommi, teet toastupaarit pois, tulee helppoja. Sitä tehdään vuorotellen. Ei kun ensin toastupaarit. 1. Aloa! Näin. Toastupaarit ensin. Toustupari. kompleksi. Vaikka mä pyysin. Siellä lukee 12 plus 12. 7. Tee vaan toustupareja. Yksi jää ohi. Ei se mene oikein. 10 sekkaa aikaa. Aika.